Bikewordista Tomi Moro. Dainesen Druid hanska esittelyssä. Elikkä Dainesen mallistosta vähän pitempi vartinen hanska, josta löytyy hyvät hiilikuituvahvisteiset suojat sormista, rystysistä ja kämmenselästä. Lisäksi sieltä löytyy venenluule suoja sekä tupla tarrat, eli sen saa erittäin napakasti istumaan käteen. Hanskassa ei ole kalvoa, joten sopii hyvin kesäkäyttöön. Hintaa tällä hanskalla on 159 euroa.